Semana evacuoi kajunan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. Viisi pientä lasta sekä vielä kahvitannikuus. Se oli ryppyinen ja vielä silmät unnossa. Lota toivat taivaan annaan punakauravelliä. Kattuivat he meitä kovoisiaan vielä helliä. Kolmen päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakuoita sinne kyytiin lähtivät. Viisi lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, minä pääsen pian siviiliin. Kuitin ja kirkon viereen sankarhautaan siunattiin. Omaa peltokilkkuaan kun äiti äästi, niin uuden elon alta niska piurut säästi. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hänelle, kuinka talvis oli kerran Karjalla.